taivaan tähtiä ja tuli ikävää. Teoksemme nimi on Hengähdä hetkeksi. Ja kun saimme tämän aiheen, niin ajattelimme, että tässähän vallan hieno paikka hengähtää hetkeksi ja katsella taidemuseota. Niin me työstimme tätä teostamme ja teoksemme sai tietoisuuden. Hän ei halunnut katsella taidemuseota. Hän halusi katsella taivaan tähtiä. Ja kun me otimme pienen palasen hänen olkapäältään, hän sanoi, tämä riittää. Ja hän tietoisesti valitsi katsella tähtiä. Teoksemme on kulttuurinen kasvu minussa ja kulttuuri on saanut meidät tähän tilaan, että emme tiedä olemmeko miehiä vai naisia ja olemme joka tapauksessa tilassa, mistä kumpikin haluaa pois. Ja tästä alkaa uusi henkinen ja kulttuurinen kasvu. Täällä on myös toinen puoli. Kulttuurin monet kasvot. Kulttuurin monet kasvot. Niin, kulttuurin monet kasvot. Metsät ja rantojen välissä sen kanssa kaikki käydä kauniin ja kotimaa vuorien huippujen kauneus syö järven aallot loistua. Teoksemme nimi on Nuorisoseuran nousu ja siihen nousuun on ollut monta askelmaa vähän eri kantilta ja kukoistuksen huipulla on Nuorisoseuran talo, joka on usein ollut tämmöinen keskuspaikka toiminnalle ja Nuorisoseura liike ja järjestö myös hyvin osaa hyödyntää eri rahoituskanavia ja olemmekin kattoremonttiin hakeneet rahaa Kotiseutuliitolta. Näin. Hei kaikki nuorisoseuralaiset, kiitos vielä illasta. Tässä olisi meidän Timon ja minun pieni toive teille, tai ehdotus. Paljon puhutaan siitä, että tämä järjestötyö ja siellä nuorisoseuroissa se työnteko on joskus rankkaakin ja voimavaroja vievää. Niitä resursseja ei ehkä olisi niin paljon aina kaikkeen kuin haluaisi. Mutta silti niin on niin, että se muutos tai ne hyvät asiat, niin ne lähtee aina ihmisestä itsestänsä. Ja jos et itse ole innostunut, niin ei voi innostaa ketään muutakaan siihen. Eli ensin täytyy innostaa itsensä siihen innostamiseen ja semmoiseen luovaan nuorisotyöhön tai toimintaan, mitä nuorisoseurat tekee. Eli me toivoisimme, että tekisitte tämmöisen uuden vuoden lupauksen, jossa miettisitte vaikka vain yhden konkreettisen asian, josta aiotte innostua työssänne tänä vuonna 2011. Mikä asia saa teidät tänä vuonna syttymään nuorisoseuratyössänne? Ja tätä me toivotaan, että te ideoisitte ja innostaisitte itsenne sitten sitä kautta. Mutta kiitos vielä eilisestä illasta. Nähdään. Heippa!